Terveisiä täältä korvatunturin keittiöstä. Oispa kaljaa. No, anyways, minulle toimitettiin tänne tämmönen tiedonanto, joka täytyy siis lukea. Eli tämän joulukalenteri luku ties monesko ja montako päivää on mennyt. En tiedä, enkä välitä. Anyways, täällä valistellaan viimeisiä piparkakkoja. On tämä saamarin työmaa. Ja luetaanpa tämä tiedonanto sitten. Vanha ja hapertunut paperi todisti, että korvatunturilla oli ainoastaan yksi kastamaton ja nimetön tonttu, koska hänen poksahtamispäivänään pyhän veden hete oli yllättäen kuivunut. Ja tonttu oli siksi jäänyt ilman nimeä. Päivämääräkin oli, poksahtamispäivämääräkin oli merkitty tuohon hauraaseen paperiin. Ja kun arkistottonttu oikein räknäsi, hän sai tontun iäksi 299 vuotta. Siinä armoitettuna vuonna tonttu täyttäisi, tai tämä vain tonttu täyttäisi siis 300 vuotta ja saavuttaisi aivan ihan oikean aikuisen tontun iän. Minä vai, piipitti vain tonttu. Mutta mikä minun nimi on ja kastetaanko minut? Tuohon kysymykseen osaa vastata vain tämän valtakunnan oikea ja ainoa johtaja, eli joulumuori, totesi arkistotonttu. Väsyttää, aloittaa nukkumaan. Oispa kaljaa. Joo, no. Nyt ei tontun laulut aikaa hukattavaksi, sillä jouluaatto lähestyy uhkaavasti. Ja jos tonttua ei ollut kastettu ennen kuin hän täytti 300 vuotta, poksahtaisi hän jälleen pölyksi ja katuaisi ainiaaksi korvatunturin maasta. Voi tuskaan parahdus ja sienipöly sentään, mikä kohtelu, totesi psykotonttu. Ja nappasi taskustaan jälleen vaaleanpunaisen pillerin. Puuiloista muuten saa oispa kaljaa, niin Lapinpaniman kaljaa, oispa kaljaa. No sitten. Niin otti tonttu kolmikko jalat alleen ja juoksivat korvatunturin uumenista pihalle. Taivas oli revennyt revontulin ja leimusi kaikissa mahdollisissa väreissä. Pakkanen oli kiristynyt 40 ja tonttujen parrat napsahtivat paksuun jäähän. Tehdään taas. Oispa kaljaa.